What? Se on Ara täällä ja tänään on tosi hyvä päivä tulos, koska meillä on auto käytössä. Me käytiin eilen 3 kertaa, yritettiin käydä vuokraamassa autoa. Ekalla kerralla ei onnistunut, koska ei ollut luottokorttia. Tokalla kerralla ei onnistunut, koska olisi pitänyt olla 21-vuotias, 20 ei riittänyt. Mut kolmannella kerralla, kiitos Avis, saatiin auto vuokrattu ja nyt on auto käytössä. Ei tarvitse kävellä koko ajan, ollaan kävelty ihan sikana tällä matkalla. Sellaisia 10 kilsa reittejä, kun ei ole tullut takseja tai mitään mistään. Et ihanaa, kun on auto käytössä. Nyt käydään hakemaan aamupalaa. Mut sit sen jälkeen lähdetään Lagosiin surffaamaan, tai toivottavasti ainakin päästään surffaa. Tänään pitäisi olla vikaa kertaa, ihan hyvät aallot tän meidän matkan aikana, joten toivotaan parasta. Mut nyt ihan eka käydään hakemaan aamupalaa. Hyvä. Me tilattiin isoin kahvi ja se oli tämä. Mielestäni aika pieni, mutta ei se mitään. On tää isompi mitä viimeksi saatiin, mutta se oli puolet pienempi vielä tästä. No niin, nyt on aamupalat syöty ja nyt ollaan matkalla sinne surffaamaan. Mun piti kerran jo aikaisemmin täällä matkalla kuvaa teille surffausvideoa, mutta mulla meni vähän fiilis siitä hommasta, kun mulla oli GoPro siinä laudassa kiinnikkeillä. Sitten tuli semmonen iso aalto ja se lauta meni ympäri. Ja sen jälkeen se GoPro ei enää löytynytkään mistään. Et meri vei sen mukanaan sen GoPro, mutta toivottavasti joku joskus löytää sen ja saa sieltä kaikki mun hyvät videot talteen ja muuta. Mut tosiaan tänään uusi mesta, tän pitäisi olla vähän parempi paikka, paremmat aallot, joten ei lannistuta vaan, katsotaan mitä tästä tulee. Okei. Ihan chilli surfiranta. Pari metri aallot, ihan sikana surffareit siellä. Tällaiset maisemat. Kyllä tää natsaa ihan hyvin. No niin, surfilauta saatu. Tätä mä oon koko päivää ja nyt lähdetään tsekkaan nää aallot. Mäki, miltä tuntuu olla pesukoneessa? Aika hirveetä. Mä en tiedä, mutta jollain ihan kierrolla tavalla. Mä itse nautin siitä, kun mä oon tossa pesukoneessa ja vettä tulee, suolavettä silmiin ja suuhun. Jotain hienoa siinä vaan on silti, mä en tiedä mitä. Nyt 3 tuntia surffaus takana. Ei se nyt varmaan kauhean kauniin näköistä vielä ollut, kun tää oli mullekin vasta 3. kerta vai 4. kerta ikinä. Mutta oli sittenkin hauskempaa. Nyt on vaan ihan hullu nälkä.
äkkiä palauttaa tää lauta ja sit sen jälkeen syömään. Huhhuh. Niin mitä sä halusitkaan? Sairaan iso hampurilaisen. Ei tullut mitään kauhean isoa hamppariin nyt, mutta kyllä näyttää mut aika hyvältä. Ja voin sanoa, että nyt on kyllä niin kova nälkä, että kyllä varmaan maistuukin aika hyvältä. Kyllä maistuu. Aha. Antaa mennä. Sinne upps. Kyllä, maistuu muuten niin hyvältä, ai että. Nyt pitäis mennä jatkaa, katsoa vähän mitä löytyy täältä Lagosista päin. Vai missä me nyt ikinä ollaankaan. Mä en ihan varma, missä me ollaan, mutta katsoa löytyy täällä mitään muuta hienoa. Ei täältä maattais lähtee ollenkaan. Tää maisema on ihan hullu jees. Tänne vois vaikka muuttaa rehellisesti. Yeah. Kattokaa nyt tää. Jossain tuolla. Joka päivä surffaa. Ei jettä, ois täydellistä. Oli kyllä sika jees. Mäkin pysyin vähän aikaa laudalla. Yeah. Ja ehkä parjataan jaloilla, mut enemmän silleen polviltein. Mut se oli hyvä. Mut se oli silti kivaa. Se oli silti kivaa. Ai että, musta tuntuu, että näihin maisemiin on hyvä lopettaa tää video. Kiitos hei, että katoit. Muista tykkää, tilaa kanavaa, kaikki persytyt. Seuraa Instagramissa Arttu Laitinen ja se on pakko tehdä ja Nella L. Kiitos, että katoit ja pysy kanavalla. Täältä tulee vielä lisää videoita täältä Portugalista. Huomenna ollaan menossa kalliohyppää, joten nähdään sillä videossa. Se on moro. I really like this, I think.